Hyvää myöhäistä lauantai-iltaa, rakkaat kanavani seuraajat. Ruokakaupassa käydessä kannattaa katsoa myös se alimmainenkin hylly. Se voi kätkeä väärän tuotteen ihan hauskassa paikassa, tai sitten se voi tuoda esiin vanhoja tuttavuuksia vuosien takaa, mutta vähän uudessa muodossa. Itse olen sitä ikäluokkaa, että muistan sellaisen mainoksen, jossa kutakuinkin hoilattiin Melodipops. Melodipops. Kyllä, se oli tämä. Melodipops-nimeä kantava tikkukaramelli. Se oli ennen kookkaampi, nyt oli useita makuja, nyt oli vaan mansikkaa ja tää koko on muuttunut aika dramaattisesti. Se on tällaisen pikkurillin kokoinen, ei sitäkään. Tommonen perkeleen tulppa. Kyllä se ennen oli isompi juttu. Tässä on avattuna mansikan makuinen Melodipops tikkari. Se soi yllättävän mukavasti. Ai, sulosointuja. Pettymys on se, että enää ei löydy käärepaperin toiselta puolelta nuotteja tuttuihin lauluihin, jotta voisi soitella. Kyllä kuitenkin tässä magnetofonivarressa, tai mikäli onkaan, niin on numerot, että tietää mihin kohtaan pitää zuubailla, jos haluaa tiettyä ääntä, mutta tosiaan nuotteja ei ole, mutta helvettiä, kun sitä sitten soitellaan. Ei voi paranoidia vedellä Melodipopsilla. No, ei auta muu kuin puhallella tässä lauantai-illan kunniaksi vaan seremonia ja katsella. Jatketaan, rakkaat ihmiset.